Moikka ja tervetuloa taas kotiporinoiden pariin. Tällä kertaa mä en ajatellut höpötellä mitään kovin pitkiä juttuja, koska siis minulla on tämä leukaposkialue vähän semmoinen, että se pakkaa suuttua, jos mä vähän niinku liikaa höpöttelen. Ja jos joku ei vielä tiennyt, niin minulla oli tossa maanantaina alaviisurin poisto, mikä meni siis ihan muuten hyvin, että mutta siellä on siis nytten tällä hetkellä 2 tai 3 tikkiä. Mä en ole ihan varma, että oliko se kolmatta. Mun mielestä kyllä, koska se laittoi niinku siis kyllä se ihan on kolmas, koska se laittoi vielä niinku, se 2 laittoi ensiksi ja sitten se laittoi niinku sen kolmannen. Niin niin ne tikit vähän siellä välillä, kun ne on aika tiukkaa laitettu, niin ja mä oon aika semmonen, että mä, tiettekö, levitän suutani aika, siis paljon. Niin se on ollut vähän nyt semmonen, siis se ei satu, mutta se on semmonen jännän tuntuna. Mutta mut joo, siis mä ajattelin nyt tässä samalla siis touhottaa tässä keittiössä, koska mun täytyy tehdä ruokaa ja tämmöstä. Tai laittaa ne siis valmiiksi, mä nyt vielä varsinaisesti ruokaa tee. Mutta niinku siis siistiä tätä paikkaa, minkä juuri eilen illalla siisteen, ja tämä tapahtui jo aamulla. Tai oikeastaan ilta aamu Akselilla. Tää on meidän muki. Tästä ei kannata murehtia. Mä juon myöskin tänä päivänä tosi paljon. Mä en oo siis sunnuntain, tai siis lauantai-sunnuntai, tai vasta lauantaina. Mä en oo lauantain jälkeen siis juonut. Lauantai-illan jälkeen juonut näitä siis nokkoja. Et mä oon juonut vaan vettä ja tämmöstä. Ja voin sanoa, että se pikkasen tuntuu. Mut mä juon siis nyt tosi paljon siis vettä. Mä niinku tykkään pitää ton mun, tiettäkö, sullimakalvot mahdollisimman kosteina, limaisina. En mä tiedä mikä kuvaisi sitä niinku mahdollisimman hyvin. Mutta siis joo, sitä olen nyt tässä tehnyt. Ja tällä hetkellä, mihin sä mahdut? Tuohon. Ja tolleen. Tää on siis aina mun homma, tiettäkö, tiskikoneen täyttäminen. Siis aina minun mies ottaa sen sitten niinku tyhjäksi. Mut muuten minä täytän sen. Ja mulla on oma muuten systeemi, miten mä täytän ton tiskikoneen. Sen täytyy aina olla sillä niinku, että taimmas tulee noin niinku matalat lautaset. Ja syvät lautaset tulee eteen. Ja sitten tohon sivustaan tulee tämmösiä niinku näitä pikkulautasia, pikkukulhoja. Ja sit mä tykkään jättää niinku niille tilaa. Mutta tää nyt ei oo ihan vielä täynnä, että mä laittasin sen päälle. Joten pääsette katsomaan, kun mä tässä lähden tiskaamaan. Jätetään ihan kuumimmille. Tää aina ärsyttää, kun täytyy odottaa, tiettäkö, miljoona minuuttia, että tää lämpenee. Nyt mä vedän tonne. Sitten mä heitän sen vähäksi aikaa täyteen ja me voidaan sitten sen aikaa höpötellä, kun minä odottelen. Noin. Antaa sen olla siinä nyt hetki, mut joo. Tosiaan. Aloitetaan vaikka, tai aloitetaan, olen tämmönen höpöttänyt teille tästä viisurista, mutta siis joo. Viisuri poistui meni tosi hyvin. Mä siis jännitin sitä todella paljon. Lähinnä just sitä, että niinku, mä pelkäsin siis sitä, että toi leuka murtoo. Mä nimittäin sain kuulla kaikkia kauhukertomuksia nimenomaan siitä, miten jollakin oli melkein murtunut ja toisella oli murtunut ja niin kuin kaikki tämmösiä näin. Mä olin vaikka, että eikä, niin ihan oikeasti. Mulla oli sitten siis yläviisurit otettu pois ja ne oli tosi helpot, ne vaan niin kuin tyli plup, tälleen näin. Ja ne oli niin kuin kasvanutkin ihan kunnolla, mutta nyt tämän alaviisuri, kun se tosiaan nyt, mitä, alkusyksystä oli vaan niin kuin, että hei, mä olen täällä ja rupes särkemään ja kaikkea. Ja
Niin nyt mä sitten sain tosiaan tuohon maanantaille, mulle tuli siis tosiaan kutsu, että nyt otetaan se viisuri pois. Ja mä olin vaan, että jes, että nyt mä pääsen niistä säröistä. Se on siis niinku särkenyt aina silloin tällöin. Olin joutunut käymään siitä ihan päivystyksessä saakka ja kaikki tällainen. Mutta nyt toivon mukaan kaikki minun leikoni ovat kunnossa, ettei tarvitse vähän aikaa mennä. Tai no siis kesällä mun täytyy mennä niinku suuhygienistille, mutta se nyt on ihan niinku normikäytäntö siis muutenkin, että siis mä käyn siis joka vuosi yleensä aina kesäisin niin suuhygienistillä, koska mulla on siis tossa, sanon nytten, alahammasrivistössä, niin mulla on siis poikittainen hammas. Ja se on vielä semmoisessa kohtaa, missä mulla oli syntyessä hammas, kyllä vain. Joo, niin niin sen takia, kun se kohta on siinä semmoinen tosi ahdas, niin ovat siis tuolla niinku suuhuollossa, suuhammashuollossa, mikähän nyt onkaan, niin ovat suositelleet, että kerran vuodessa kävisin suuhygienistillä. Toki nyt sitten, kun tässä oli tämä epidemia juttu, niin piti näitä tämmöisiä kiireettömiä juttuja niinku siirtää tällä, mutta tosiaan sekin on nyt sitten hoidettu, mutta niin uusi aika nyt on tosiaan tuonne siis kesäkuulle, tai siis kesälle, niin että saadaan taas tiettäkö se semmoinen, että rullaamaan, että kerran vuodessa käyt. Vaikka mäkin siis käytän siis niinku hammaslankaa, niin silti mä olen ottanut sen niinku asiakseen, että mä käyn myöskin niinku, siis suuhygienistillä, että ne kunnolla ottaa noin kaikki kohdat. Koska en luota omaan, tiettäkö, hammaslanka toimintaan, että se olisi kunnollista. Niin Niin, mutta siis joo, että nyt nämä niinku hammasjutut, hammasvaivat, ongelmat ovat toivon mukaan. Siis niinku sillain, että ei tarvitse nytkään enempiä sitten tehdä ja murehtia niistä. Et mullakin tosiaan venyt ton epidemian takia, kun mulla oli normiaika, niin sitä sanottiin, että joo, että jos vaan mitenkään mahdollista siirtää, niin tai me perutetaan se ja katsotaan sitten, kun tilanteet rauhoittuvat ja kaikkea. Niin mä olin vaan niin, että okei, kun ei ollut kerta mitään vaivaa. Vaivaa ja tämmöstä. Ei hemputti, mihin mä saan tänään. Niin, sen takia nää pääsin nyt vähän ehkä yllättämäänkin. Yllättämäänkin ja tällainen, mut no, ei siinä mitään. Mut nyt on kunnossa. Ja mun on pakko antaa kehut. Siis mä olin satasairaalassa. En oo koskaan aikaisemmin ollut siis siellä, mä olin vaikka apua. Niin, pakko antaa siis sinne. Mulla oli siis mies hammaslääkäri ja niinku nais toi niinku hammashoitaja. Ja he oli siis äärettömän mukavia. Et mä olin vaan niinku, apua. Ja silloin kun mulla tosiaan otettiin, siis mitä se oli, varmaan jotain 2013-2014, kun mulla on noin yläviisurit otettu pois, niin mä sain silloin siihen ikeneen semmosen niinku puudutteen, ennen kuin ne pisti sen puudutepiikin. Ja nytkin mä sanoin sen mieshammaslääkärille sitä, niin kuin, että hei, saisinko mä taas niin kuin sitä. Niin sit se on, että juu, ei tämmöisessä, kun tää on täällä vähän huonossa kohtaa, että niin kuin jossain syvällä ja tällä, et ei siitä ole niin kuin mitään hyötyä. Sitten mä olin vaan, että anna mennä sitten, kun mä tiedän nimittäin. Ja varmaan kaikki muutkin siellä ruudun toisella puolella tietää, kuinka ihania ne puudutuspiikit on. Siis tiettäkö, semmosia kilometripitkiä. Ihania. Joo, niin No, mut sit se juukus oli vaan niinku tuikkas sitten vaan sinne niin 4 kertaa muistaakseni sen puudutteen. Ja sit se oli vaan niinku siinä yhdessä kohtaa, että tää sit tuntuu vähän, että tää on se pahin, että tää tuntuu eniten. Mut sit kun mä olin vaan niinku, joko sä laitoit se? Sä oot joo. Sä mä ajattelin, että ei se tuntunut miltään. Siis mä en tuntenut. Siis ainoastaan se semmosen, sit varmaan kun se aine meni sinne, niin sen kohdan mä niinku sitten tunsin. Mut muuten, niin en tuntenut mitään. Ja sit muutenkin, sit siinä oli mulla annettiin se joku ihme antibioottisuoja. Ja, et siis kaiken kaikkiaan mä olin siinä huoneessa 15 minuuttia. Ja itse siihen toimenpiteeseen meni alle 10 minuuttia. Kun se oli vaan niin, että joo, tässä tää hammas nyt sit olis. Et se oli tämmönen pieni ja hyvin helppoja. Pistetään vielä. Niin pieni ja helppo, niin, että oli niinku, et ei ollut ihan täysin suorat nää
juuret, mutta ei ollut mikään niinku, ei ollut mikään kierrokkaa. Ja tota, ja sit kun se hammas oli pieni, niin se oli kuulemma helppo. Helppo tota, eli ottaa sieltä pois. Ja se oli siis yllättävän nopea. Siis se oli mun mielestä paljon nopeampi kuin mulla siis on otettu nyt kaiken kaikkiaan 4 hammista pois, eli 3 viisuria, 1 alhaalta, 2 ylhäältä, sekä sitten ylhäältä poskihammas, joka siis oli semmoinen kiva, millä mä sanoisin siellä? No siis hammaslääkärin päivystyksessä oltiin tehty liian hätäinen niin kuin toimenpide, siis että ne aloitti siellä juurihoidon, mistä mä en edes tiennyt mitään, että ne aloitti juurihoidon. Mä luulin vaan, että ne paikkas. Mullahan ei ollut siinä kohtaa edes mitään siis tätä puudutetta eikä mitään, koska mä luulin, että ne vaan paikkas siellä, koska siellä on vaan reikä. Ja sitten kun mulla sanottiin, että joo, menin sitten jatkamaan tuota juurihoitoa, ja mä menin sitten yksityisen jatkamaan sitä. Ja sitten se yksityinen sanoi, kun se katsoi jotain niitä juttuja, sanoi, että ei tää olisi niinku juurihoitoa tarvinnut, ja että ihan turhaa. Sitten mä olin vaan niin kuin, että aha, jaha, vai niin. Ja sitten mä vaan totesin, että vedä vittuun koko saatanan hammas. Ja siis oikeesti mä kirosin siinä siis todella pahasti, koska siis mua, no suoraan sanottuna ketutti tosi paljon. Mut mä ajattelin, että mä en, koska se oli poskihammas, niin mä ajattelin, että en mä rupea sitä juuri hoidattamaan. Et mieluummin mä poistan sit koko hampaa, koska se ei oo ehkä ihan niin tärkeä hammas. Niin mä pistän tää kuivumaan. Ai, tila. Juu, ei oo tilaa. Minä jätän sen tuohon, ihan tylysti. Joo. Mut juu, että kaikki meni tosi hyvin. Mulla on vaan muuten ainoastaan se huono puoli, kun mä menen hammaslääkäriin. Niin tai siis siinä ei hammaslääkärissä, vaan siis siinä kun mulle tuikataan se puudute. Mä inhoon siis, mä en sen takia ota niin missään hammaspaikkauksessa pudotetta, koska mä inhoon sitä odottamista ja sitä tunnetta, kun sun tyyli toinen puoli naamasta on ihan, teattekö, niinku töyt. Ja sit kun mulla kestää siis aika pitkään aina niitten puudutteitten, siis toki en tiedä, onko se puudute sitten niinku lyhyempi, kun se on niinku semmonen paikkauspuudute, homma, jutska, hommeli. Niin, en siitä sitten siitä tiedä, mutta mut siis mullahan kesti toi nyt tosi, tosi paljon. Ja siis aina, joka kerta, puudutteen kanssa, siinä kun sä lähdet sitä penkiltä pois, niin mun rupee paikat tätisemään. Tätisemään, tutisemään, tärisemään. Niin lai sen ajatteleekin. Se on oikeesti, mä oon niinku semmonen... Siis ei mulla niinku muuten kropassa se tunnu, mut käsissä sen niinku näkee ja tuntee. Et niinku nyt on saatu vähän jotain voimakkaampaa. Ja mä en kyllä oikeastaan tiedä, miksi mä tätä nyt tän enempää huivailen, koska seuraavaksi mä kuitenkin aloitan tämän ihanan perunateatterin. Mut siis joo, milläs mä teen sen? Kattila. Mahtoiskohan nää mennä kaikki? Sinne vaan mietitään sitä sitten. Ei, kyllä ne kaikki menee. Joo, teen siis samalla ruokaa. Mä teen siis perunamuusia ja murukastiketta. Murukastiket mä en nyt tee, mutta mä pistän nämä perunat valmiiksi. Eli nyt tällä hetkellä mä rupean pistämään tänne tätä vettä. Uskoisitteko te, kun mä sanon, että perunan kuorinta on itse asiassa semmoista, mistä tykkään? Siis tää on jollakin tavalla semmoista ihanan rentouttavaa, kun saa tiettikö... menemään. Noin. Mitä kattoo, niin
Mä ostin 18 perunaa ja mä rupean katsoa, niin kuin, mahtaako tästä niin kuin riittää tarpeeksi monelle päivälle. Koska tässä täytyy siis riittää mun lounaat ja sitten on mun ja miehen niin päivälliset. Ja joo, me syödään siis samaa. Tai siis mä syön samaa, mies ei syö samaa. Silloin päivälle, tai lounaaksi eri ruokaa. Niin. Mut siis joo, mihin mä jäin? Niin mä jäin niihin tarinajuttuihin, niin mulla tulee aina siis semmoset tarinat. Ja mä olen päätellyt, että se johtuu nimenomaan tästä siis sitä puudutteesta, koska se tulee aina puudutteiden jälkeen. Ja se kestää semmonen, mitä mä sanoisin, joku tunnin ajan. Puolisen tunti siinä on semmonen tosi paha, siis semmonen oikeesti niinku, että tämä kuulostaa siltä, juuri oikealta. Mut joo, niin. Mun työasento nyt ei oo kyllä maailman paras, mut olkoon. Olkoon, mut joo, nyt sitten tässä oon ottanut ihan rennosti ton poiston takia. Et mitään ihmeempiä varsinaisia särkyjä ei oo ollut, et ainoastaan vaan toi tommonen jännä tunne siis niinku suussa, et ei muuta. Että olen ihan fine. Vähän vaan väsynyt jollakin tapaa, et uni on maistunut nyt niinku tosi paljon. Et en tiedä, onko se tähän liittyvää vai johonkin muuhun liittyvää, en tiedä, mutta joo. Mutta tosiaan on nyt ollut tässä niinku, mä tarvitsin molemmat kädet, on ollut siis saikulla. Eli siis en ole missään virallisella saikulla, joten sen takia saikulla heittomerkeissä. Että et en ole niinku ottanut mitään niinku työjuttuja ja tämmösiä nyt näihin päiviin. Että olen touhunut vain näitä mun omia juttujani, mitä mä nyt periaatteessa ehkä luettelisin niinku, ei niinku työksi, mutta niinku hommiksi kuitenkin. Eli mä olen tehnyt mun nää, sano nytten, nää. Kauhean jano. Tätä mä tarkoitan, että mun tulee yhtäkkiä jano. Niin. Niin tehnyt nää postikorttijutut valmiiksi ja nyt mä sain tänään itse asiassa aamulla tuolta painosta viestin, että kaikki on ok ja he laittaa hommat eteenpäin ja laittavat sitten viestiä, kun saa käydä noutamassa ja näin, joten okei, mikä se on? Fingers crossed. Eli siis sormet ristiin, että kaikki onnistuu hyvin. Tai nimittäin ensimmäinen kerta, kun mä teen siis itse noi kaikki siis sen aineiston, siis paino ja painovalmiiksi. Niin se on vähän ollut semmoinen, että mitenköhän tässä on. Mä myöskin kysyin mun ystävällä, en tiedä muistaako porukka Annaa, siis tuolta Lahdesta. Hän tekee näitä kuvituksia, hän on siis graafikko. Niin mä häneltä kysyin muutamia neuvoja, että hei apua, miten tässä kuuluu tehdä. Niin kuin pientä neuvoa piti kysyä, että meneekö tää nyt ihan oikein ja tällä. Ja kaikki meni hyvin ja olen nyt Annalle myöskin kiitollinen, että hän neuvoi minulle, että no worries, kaikki on ihan hyvin. Hän muuten inhoa tämmösiä perunoita, missä on ihme näitä juttuja, kun sit joutuu kaapimaan sen pois. Mut joo, et nyt sitten odotellaan niitä postikortteja. En tiedä, meneekö, miten hyvin kaupaksi tälläin. Mutta ajattelin, että ei sitä koskaan niinku saavutakaan mitään, jos et sä lähde kokeilemaan. Niinku mä ajattelin, että tää ei ollut paha hintane ja tämmönen. Mä ajattelin, että ja sit kun multa on siis tosi paljon kysytty niinku noita, että onko näistä mun kuvista, nimenomaan maisemakuvista, niin niinku postikortteja. Ja mä oon luvannut, että juu, ei mulla ole mitään postikortteja. Tai no siis sulosta ja sit semmonen yksi maisemakuva. Mikä tällä hetkellä, kun mä katselen sitä kuvaa, niin en tykkää siitä enää. Niin niin semmoset pari siis postikorttia mulla on toki. Ja ne ei nyt ole edes sillä tavalla virallisia postikortteja, koska sieltä takaa siis puuttuu ne viivat sun muut kaikki härpäkkeet. Näihin uusiinhan mä siis tein ne. Niin. Kun on tosiaan kysytty, niin mä ajattelin, että no hei, tehdään nyt. Ja sit kun
sain niin hyvä tarjouksen tosta paikalliselta painotalolta, niin ajattelin, että no hei, mikä ettei, kokeillaan nyt edes. Ei siitä kauheasti takkiin tuu, jos niinku kokeilee. Ja sit kun mä oon aina ollut vähän semmoinen, että mä haluan kokeilla, että mitään ei niinku... No siis mitään ei saavuta, jos et sä niinku kokeile. Näin. Mitä mun piti sanoa? Niin! Mä en nyt muista, puhuinko mä näillä videoilla, vai laitoinko mä sen vaan Instastoriin. Mutta siis tossa oli yksi kerta semmonen tilanne, missä rapsuttelin suloa, ja kun katsoin, niinku, kun mä olin semmoisessa niinku, tällä matalalla tasolla, rapsuttelin suloa, ja sit katsoin, niinku, no mä en nyt katso sinne päin, niin katsoin niinku, tällä, ja sit mä huomaan, niinku, että ihan mun silmien tasolla on niinku, siis hämähäkki kattoo tuolta ikkunasta mua niinku, sillä tavalla, että hello. Joo, ja mä olin vaan, niinku, tiiäks, härslaakin sain siitä, koska siis, jos joku ei vielä tiedä, niin minä inhoan yli kaiken hämähäkkejä. Ja se oli vielä semmoinen iso hämähäkki, ei mikään semmoinen pieni söpö, tiettäkö, kotivarasto, hämähäkki tai mikä niitä nyt on, ne on semmosia tosi pieniä, mutta tää oli siis tosi iso. Mulla on varmaan siitä kuva jossain, täytyy katsoa löydäänkö se tuolta noin. Mut siis pointtina, että yhdessä vaiheessa mä huomasin, että se oli kadonnut siitä paikasta. Se oli siinä samassa kohtaa siis pitkän, siis monia viikkoja. Ja mä ajattelin, että se vaan, että joko se on kuollut, tai sit se on niinku talviunilla. Mut sit yhtäkkiä mä huomasin joskus tuossa joulun jälkeen, että sitä ei oo enää. Et se ei oo enää siinä paikassa, missä mä sen niinku näin. Ja mä olin vaan niinku, ei hyvänä aika sentään. Et se oli sit jossain niinku horroksessa tai tämmöisessä. Kunnes nyt sitten tänään taas huomasin, että jaha, siellähän se vetelee. Se on siis tuolla niinku, mikä toi ikkunoiden niinku välissä, kun siellä on se välitila, niin siellä se kuulee paineli. Siis aika hitaasti, mut paineli kuitenkin. Ja mä vaan totesin, että ja lähdin pois. Et mä ajattelin, että mä inhoan hämähäkkiä, varsinkin tommosia, no, isohkon kokoisia. Ei se siis, en mä tiedä, no kyllä se varmaan Suomen mittakaavassa voi sanoa, että on niinku isohko, mut jos sä et yli Australian mittakaavassa, niin se on varmaan hyvin hyvin pieni. Joo. Niin mut huomasin vaan, että tämä hämähäkki on edelleen on elossa. Joten sitten kiva odotella kesää, kun se tuolta varmaan ryömii pois. Hei. Kun meillähän on siis täällä kyllä hämähäkkejä, mutta ne on paljon pienempiä. Ja ne ei haittaa mua, paitsi ehkä silloin, jos mä kattelen kattoon ja totean, että siellä on hämähäkkejä. Niin mä oon, niin kuin tiettikö sillä niin pään yläpuolella, niin on vähän sillä niin, että niin viime kesänä meillä oli niin, siis hämähäkkejä. Ei hyvä aika, tää on paljon pienempi. Ai, bb-soiko. Pohdiskelen siis tässä, että niinku tuli vissiin otettua vähän liian vähän perumaa. Joo, eipä tässä mitään. Joo. Ja sitten mä voisinkin kertoa tosta, kun me käytiin viikonloppuna testaamassa, kun siis tonne Yyteriin, sinne niinku, millain mä sanon, herranpäivien puolelle. Se ei nyt jotenkään sano ulkopaikkakuntalaisella mitään. Mut herranpäivien puolelle on tosiaan tullut uusi semmonen lankonki. Joku multa kysyikin, että mikä on lankonki. Ja mä ajattelin, että kaikki tietää, mikä on lankonki. Mut sit mä ajattelin, että onkohan tää joku, niinku, tiettekö, porimurre. Koska niinku, ainakin kun mä googletin lankonkia, niin sieltä tuli vaan porijuttuja. Mut siis lankonki on puinen kävelysilta. Eli siis lankonki, kun miettii, että on niinku, tässä on vaikka maa, niin se lankonki menee niinku siinä pinnalla. Kävelysilta siis toisin sanoen. Ja siis se kävelysilta tai se lankonki, niin sehän on siis niinku ilmeisesti joku laiva. Laivan siis se kävelysilta joskus. Siis silloin, kun ne kävelysillat oli puisia, niin kuin sitä aikaa. Mutta siis joo, mentiin tosiaan tutkimaan tämä paikka, kun tosiaan lehdessä oli jo aikaisemmin ollut siis juttua, että hei, nyt sinne on valmistunut se lankonki. Ja ajateltiin, että no hei, että mennäänpä tekemään pieni ulkoilu ja käppäillään ihan kaikissa rauhassa, nautitaan niin kuin ulkoilmasta. Ja tällä ja sitten tosiaan nähtiin, että siihen olisi saanut auton myöskin niin kuin ihan sen lankonkin viereenkin. Niin, että sä voit mennä niin kuin auton kanssa myös esimerkiksi niin kuin
sinne Yyterin hotellille ja sitten sieltä tulla semmoista toista lankonkia pitkin niin siihen rantaan tai siihen ja sitten siitä jatkuu niinku sitten tämä uusi lankonki. Ja se oli ihan siis mukava, siis paljon porukkaa ja tuli pahan tuttujakin nähtyä ja sitten vielä jatkettiin siitä sinne, niin kuin sinne heräinpäivien rannalle. Siitä olisi päässyt periaatteessa niin kuin sitten autotietä pitkin niin kuin pyörähtämään siihen sen lankonkin edessä olevalle semmoiselle autopaikoitusalueelle. Mutta me sitten palattiin niin kuin samaa niin kuin tietä takaisin. Et kun se oli vaan semmoinen, että mentiin vaan katsomaan. Joo, eikä ollenkaan siis niinku... Tiedättekö, ei tullut semmoinen olo, että ihan tylsä ja tämmönen. Siis eihän se nyt mikään siis semmoinen ihmeellinen mun mielestä loppupeleissä ollut, mutta semmoinen kuitenkin, että kyllä se niinku kannattaa mennä katsomaan. Että ihan tässä nyt suosittelen kaikille, että menkää tutkimaan tämä uusi Yyterin lankonki. Ja sit mä ymmärsin, että siitä ilmeisesti tullaan vielä jatkamaan jotain toista. Tai mä en tiedä, tuleeko niinku lankonkina vai tuleeko se vai joku muu semmoinen niinku merkitty reitti jonnekin. Mä ymmärsin, että vähän niinku sinne Kallon suuntaan. Ja joo, sen jälkeen mutta itse asiassa me mentiinkin Kalloon, missä mä testasin tota ehkä mun yhtä semmoista linssisuodinta auringonlaskun aikaan ja tämmöstä. Et siinä oli vaan sitten, että kun silloin kun me oltiin siellä lankonkei, tai sitä lankonkei pikki käveltiin ja tällainen, ei ollut niinku mitenkään kylmä. Mut sit kun mentiin kato siihen meren rantaan, siis sinne Kallon suuntaan, niin siellä sitten rupesi tulemaan ja mulla ei ollut kylmä, mutta mun miehelläni oli, että se oli vain voitaisko lähteä täältä jo. No ei se mitään, mähän kävin siis vaan ottamassa parit kuvat ja sit mä totesin, että nyt voidaan lähteä. Ja sit tultiinkin kotiin ja mä tein meille sitä ruokaa ja sit mä tein kahvia ja sit me vaan oleltiin. Kunnes sitten yhtäkkiä mä olin vaan niin, että hei, tänään näkyy remontuli, että mihin lähetään. Joten mä tein lisää kahvia meille, että pysytään kato hereillä. Ja tosiaan sitten, oliko nyt kello 9, kun tuli ensimmäiset ilmoitukset, että nyt näkyy revontulia. Ja mä olin vaan niin kuin, että nyt se käynnistyy. Mutta en mä vielä siitä kohtaa, niin me ei siis lähdetty vielä siinä kohtaa siis mihinkään päin. Mutta sitten todettiin, että kun kello tuli olisiko ollut 20 yli 10, niin mä olin vaan, että nyt kannattaa lähteä. Koska siis jos joku ei vielä tiedä, niin yleensä revontulet näkyy parhaiten siinä. No siis se vähän vaihtelee, mutta siis ainakin tossa, niin sanotaan, että 11 ja 1 välillä, niin siinä on aika selkeä semmoinen kohta, että nyt näkyy. Ja sit voi olla vielä joskus siinä 2 ja 4 välissä se toinen rypäs. Mitä kattelinkin itse asiassa tuossa yhtenä aamuna. No joo, on se aamu. No joo, aamuyöntä. Niin näin, että joo, revontulia näkyy. Olikohan kello varmaan jotain 3 kieppeillä. Totesin vaan, että nyt saa revontulet tähän tältä päivältä olla. Mut joo, siis mentiin kuitenkin, lähdettiin. Niin kuin mä tein vielä meille kuumaa kaakaota mukaan. Ja kaikki kimpsut ja kampsut oli jo valmiiksi laitettu sit jo niinku valmiiksi. Et napattiin ne vaan tonne auton kyytiin ja lähdettiin. Ja mun on pakka sanoa, että se oli ihan hemputin hauskaa, että me mentiin. Ainoa vaan, että siellä oli jonkin verran, kun päästiin tähän meidän paikkaan, niin siellä oli pakkasta. Onneksi mä olin ottanut mun ahkan tommosen paksun ton parkatakin päälle. Koska siis se oli siis ihan ehdottoman lämmin. Just sopiva tohon noin. Vaikka siis normaalisti tämmönen, mikä oli -5 astetta, niin ei se olisi niinku siis sillä, että mä olisin pärjännyt ihan hyvin sen mun siis normiolosuhteissa, niin sen semmosen viininpunaisen parkatakin kanssa. Mutta nyt kun se oli tosi paljon, oltiin vaan niinku paikoilla ja tällä ja odotettiin vaan ja semmoista, niin se oli paljon kivempi, että olisit semmonen lämmin takki. Olin niin tyytyväinen, että en ole pistänyt sitä ahkan takkia pois. Kun välillä tuntuu, että se on niinku, tiedättekö, niinku liian lämmin tänne etelän olosuhteisiin. Mut sitten taas just tämmöisissä revontulimetsästyksissä, odotteluissa, varsinkin kun ne revontulat on semmosia, että ne ei vaan tule niinku tiettynä kellonaikana ja sä voit mennä kuvaamaan ja sit se on siinä niin, ja vaan sun täytyy odotella ihan kaikessa rauhassa olla sen sillä niin, että mekin siinä sitten, kun odoteltiin, kun siis siinä oli niin, että välillä tuli niitä revontulia, sit ne saattoi olla hetken aikaa tyyliin
puolisen tuntiakin pois. Ja sitten taas niinku tuli semmoinen rykäsy. Niin siinä välissä me leikittiin tuolla mun kameralla, että testailtiin kaikki noita tommosia valo. Sanon nyt, mä en tiedä mikä se nimitys on, mutta semmoista niinku valolla leikkimistä. Eli mulla oli niinku kännykässäni pinkki väri ja sillä sitten tehtiin semmosia siis juttuja, kokeiltiin kaikkia ja tämmöstä. Et en ole vielä sinut sen niinku, että miten niitä otetaan kunnolla, niin en ole sinut sen kanssa, mutta oppimalla ja kokeilemalla, niin sillä saa. Mutta siis, se oli siis ihan mahtavaa siis olla oikeasti niinku, että ei tullut, oli vaan pakkasta. Kuutamo oli toisella puolella niinku, ja pohjoisissa sitten näkyi tosiaan niitä revontulia. Mies näki oikein niitä punaisia. Mä olin itse just sit selkäpäin siinä kohtaa, kun ne punaiset revontulet näkyy. Ja mä olin vaan sellainen, että kun en nähnyt. Mä näin vaan niin vihreitä. Mutta siis kaiken kaikkiaan ihan mahtavaa. Siis mä oltiin varmaan joskus mitä, 2:30 aikaa kotona sitten. Ja siis oli ihan hemputin hauskaa. Siis kuitenkin niin hauskaa, että lähdettiin ja tällainen. Ja toki siellä kun mentiin mettätietä ja kaikkea, niin vähän sain mennä sellainen, koska siis mettätiet on liukkaita. Liukkaita tämmösiä. Onneksi mies on niin kuin hyvä ajaja. Siis semmoinen rauhallinen. Niin kuin, ei mitään hätää sit siinä suhteen. Ja tosiaan meillä oli sitä kaakaota mukana. Puolet me vaan siellä siis juotiin sitten loput, kun tultiin kotiin. Nyt mä oonkin sitten tässä näin kattellut, että milloin näkyy seuraavia revontulia. Ja sitten myöskin innostuin tekemään semmoisen hauskan jutun, että menin ja ostin itselleni uuden linssin. Että katsotaan milloin se linssi tulee, että sitä on tarkoitus sitten käyttää tuota revontulien kuvaamiseen. Se ei nyt ehkä ihan ole paras mahdollinen, mulla ei ole siis mitään niinku semmoista tosi tosi laaja, vähän niinku kalan silmä objektia, että semmoista mulla ei ole, koska mä en koe, että en mä halua niinku ihan vaan pelkästään revontulien takia ostaa mitään siis semmoista, että tää on tämmönen ihan yleisobjektiivi, mikä tulee siis laajakulma. Millä saa kyllä ihan kuvattua niitä revontulia tämmösiä. Että on itse asiassa linssiä nyt, minkä mä ostin. Niin mietiskellyt varmaan, en tiedä voiko sanoa vuodena. Ja noita kauan kuitenkin mä oon miettinyt sitä ja nyt tuli vastaan hyvällä hinnalla, niin mä totesin, että minäpä ostan sen. Joten nyt odotellaan sitten, sen tulemista. Että katsotaan millain sitten käy. Tuossa oli itse asiassa nyt joku ihme ilmoitus, että revontulia voi näkyä. Nyt niinku tänään on siis keskiviikko, niin tästä keskiviikosta perjantaihin, mutta mun mielestä täällä seudulla oli pilvistä. Että en usko, että välttämättä näkyy, mikä harmittaa, koska se oli joku iso purkaus siis auringossa. Seurailen siis näitä tämmöisiä, siis semmoista sivustoa, missä näkyy näitä kaikki ihme lukemia. Ja sitten tietty lehdissä yleensä mainitaan, ja mikä tää Ursan sivu, oliko se Ursan sivu, vissiin. Niin siellä yleensä kans mainitaan, että hei, nyt kannattaa pistää nokka ylöspäin ja katsoa siis näitä revontulia. Mut mitä mä tossa nyt olen nyt jonkin verran, siis nyt tässä muutamia päivien ajan seurannut näitä, niin mun mielestä niinku täällä Satakunnan alueella, eli tässä niinku etelässä, tai no rannikolla, mut etelää kuitenkin joo, niin täällä mun mielestä noin rupeaa niinku ne revontulet niin näkymään kunnolla, niin siinä joskus 9 kieppäilää, jos joku haluaa, niin katsella ylös. Ja kannattaa aina siis katsoa pohjoisiin päin, että muualta niitä ei kyllä juurikaan tule. Että mitäs mä nyt voisin Porista sanoa, niin jos sä oot niinku Porissa, niin kun katsoo esimerkiksi no, Ahlasten suuntaan, että esimerkiksi Ahlanen, tai mikä ne on ne sillat siinä, Ahlasten sillat ja Repo, Saari, Kallo, niin siellä näkyy aika hyvin noita, varsinkin jos on siis kunnon tulishow, tai revun tulishow, niin näkyy sitten niinku ihan tuolla, niin siis niinku Kallossa ja tuolla noin.
Ja. Mut joo, et eipä tässä ole mitään tämän ihmeempää. Tosiaan, nyt kun on ollut sitä aikaa, niin olen tota remontulijuttuu kattellut ja. Että tällä viikolla tietenkään sinne niinku remontulia ei pääse kuvaamaan valitettavasti. Mutta aina viikonloppuna sitten, jos vaan sattuu, tiettäkö, onni kohdalle, että sillä hetkellä ei ole mitään ihmeempää, niin menee sillain hyvin. Sillain hyvin, joo. Joo, ja mullakin on tässä niinku olen touhunut tässä näin. Et vaikka mä olen väsynyt, niin olen touhunut. Mä oon itse asiassa kattonut noita viikonlopun juttuja, koska mulla on muutama kuvaus silloin. Niin tota, niihin asiakkaalle muutamia tota, ehdotuksia ja tämmösiä niinku kuvauspaikkaa etsinyt. Sillä nyt ollaan yhdessä ollaan samaa mieltä ja tälleen. Ja tota, et en mä niinku mitään kauhean ihmeempää siis oo niinku niitä postikorttien lisätty tehnyt muuta kuin kattelu revontulijat, missä näkyis ja milloin näkyis ja sitten tosiaan näitä tätä kuvausjuttua ja toivon, että nämä tikit, mulla on siis sulavat tikit muuten, niin tota, että ne jossain kohtaa tässä niinku tämän viikon aikana menis sillä lailla parempaa, että mä tuntis niitä. Koska se on siis ärsyttävä. Siis mä oon aina ollut tämmönen, että jos niinku tulee jotain tämmösiä, että täytyy laittaa tikkejä ja tämmösiä. No hyvä esimerkki, mä voisin kertoa tosta mun nenästä, koska moni on varmaan kiinnittänyt huomioon, että siinä on semmonen kiva kraateri. Niin mulla oli siis nenän päässä luomi, jonka mä kävin poistattamassa. Ja se sitten ihan, oliko se nyt päivässä parissa, niin tulehtu. Ja mä näin sen, kun mä en vielä katsoa, että siis tiedättekö, silmät kierrossa katselin, että se ei näytä nyt hyvältä. Kun se rupesi punottamaan ja tällä, niin kyllä mä niin tajusin siinä, että nyt ei ole hyvä. Ja sain sitten antibiootit siihen ja. Niin sen takia siihen jäi se, tai niin sillain sanoi, että sen takia siihen jäi se kraateri. Ja mä olisin saanut siihen jonkun ihme plastikkakirurgijutun tai jonkun tämmöisen, että se olisi niin kuin laitettu umpeen se kraateri. Niin kuin siistitty sitä tällä. Mä vaan totesin, että antaa on siinä, että ei mua itteeni haittaa se. Mutta siis sen jälkeen mulla on itsellä vaan siis jäänyt semmoinen, että jos täytyy niin kuin ns. Leikata, että tulee tikkejä tämmöisiä, niin mä yleensä vähän niin kuin ahdistun tai hermostun siitä, että mä pelkään aina sit sitä, että jos nyt tämäkin tulehtuu ja mitä sitten ja vaikkei tämmöistä näin. Et sen takia mä olen niin kuin olen kattonut kuumetta, ettei varmastikaan lämpö nouse sinne kuumeen puolelle ja kuunnellut omia tuntemuksiani. Olen myöskin kattonut suuhun, ettei ole mitään punotusta ollut ja kaikki tämmöistä näin, että mulla menee siis vähän ylittäisesti tämmönen näin. Mut on sit kuitenkin, niin kuin, silloinkin kun oli tosiaan tää nenä juttu, niin meni niitten kaikkien kotihoito-ohjeet ja siltikin se niin kuin tulehtui, niin oli se vähän sillä tavalla, että ei kiva. Mut joo, et se on jättänyt nyt vaan sit semmosen jutun itselle, että hermoilen aina ja odotan sitä pahinta tulevaksi. Tämä voisi olla okei. Noin. Se olisi kuulkaa siinä. Siinä olisi. Sitten vaan vedet pois ja vettä kattilään ja kaikki on hyvin. Ja vaikka mä tuossa aikaisemmin olinkin, että mahtoiko olla turhan vähän perunoita, niin nyt kun mä kattelen tätä näin, niin tämä on puolilleen, joten se oli ihan hyvä määrä. Joten eiköhän se riitä. Mut joo, mä teen siis perunamussia nimenomaan just ton suun takia, että olisi kaikkein pehmeätä niinku ruokaa. Että ei mitään kovaa, siis tyyli niinku omenakovaa ja tämmöstä. Mä söin eilen itse asiassa semmoista kovakuorista leipää. Niin se oli vähän semmonen, että niinku pikkasen tuntui. Niinku siis sillä aikata, kun sitä joutui vähän sitä niinku,
suuta avaamaan enemmän, niin ei oikein tykännyt siitä sitten. Mutta ei tikit ole ihan, että ne ei ole revennyt enkä mitään tämmöistä, mutta et... Noin. Joo. Mutta ei kai tässä tämän ihmeempää. Ei mulla siis nyt tapahtunut tämän ihmeempää tässä nyt viikon aikana. Ja tosiaan ottanut ihan sillä lailla suht rennosti nyt ton hammasjutun kanssa, vaikka tosiaan olisin saanut siis sairausloman, mutta totesin vaan, että kun kerta on niinku yrittäjä, niin mä ajattelin, että ei tässä mitään sairauslomia tarvita. Kun mä oon kerta omat asiani järjestänyt sillä lailla, että en mä niinku tarvitse mitään virallista sairauslomaa. Tämä menee hyvin näin. Tolla lailla. Mut joo, et saas kattoo milloin mä uskallan ruveta juomaan noita energiajuomia. Koska mä oon vähän ollut sillä tavalla, että en nyt ehkä ihan uskalla vielä ottaa, jos se tekee jotain. Vaikka ei mulle siis missään kohtaa sanottu, ettei niinku saiskaan juoda, mut mä oon vaan semmonen olo, niin kuin mä sanoin, että mä oon semmonen, että nyt mennään hyvin hyvin varovaisesti ja kaikkea. Mun täytyis muuten vaihtaa melkein tää uuteen. Tämän hetken menee. Pistä sen tuolla näin. Ja sitten... Vettä. Mä teen aina siis ison kasan siis ruokaa, siis sillä että se on niinku monelle päivälle. Noin. Ja sit mä siirrän tänne näin odottamaan. Ja... Doidi kesti. Sitä ollaan. Kaikki on tullut tehty. Pikkasen tuntuu niin kuin tässä tämä poskialue. Mulla on siis turvotusta edelleen siinä. Ja siis, et ei kyllä niin kuin tykkää toi, niin kuin, kato, kun höpöttelen tässä näin, niin se ei tykkää sitä. Siellä tuntuu semmoinen jännä tunne, mutta se ei niin kuin varsinaisesti satu. Että semmoinen, niin en tykkää. Olen hieno vieru, en tykkää tällaisista. Joo. Mikä on sitten siinä mielessä vähän huvittavaa, että niinku, et kyllä mä niinku tunnen kaikki niinku tämmöiset pikkusäryt ja niinku tämmöiset tuntemukset, mutta sitten kuitenkin kun mä menin jonnekin hammaslääkärin paikkaamaan hammasta, niin juu ei kiitos mulle mitään puudutusaineita. Niin sillä tavalla mä oikein niinku huvittaa siis tää meikäläisen siis tää systeemi. Että niin nämä, en mä tiedä, kiputuntemukset tuntuu, että ne aina vähän niinku, tiedättekö, hyppää paikasta toiseen, niin kuin, toisena hetkellä, niin kuin, että ai, kun sattuu niin paljon, toisena hetkellä, joo, heittäkää ihan, nyppikää se vaan sieltä pois, niin se on vähän sellainen huvittavaa, joo. Ja tällä. Ja sitten toinen, mikä mulla tuli myöskin mieleen, mikä mulla on, mitä mä oon itsekin kiinnittänyt, on tosi huvittava, ja mun mieskin sitä aina nauraa, että kun me lähdetään ulkoilemaan, niin mullahan on siis aina löytyy pipo ja hanskat niin kuin, mukana, siis sillä niin on aina repussa mukana niin kuin, varalta. Kun mä en välttämättä aina tarvitse siis pipoa ja hanskaa. Silloin jos tuulee, niin silloin se pipo on mukava. Mutta jos se on niinku semmoinen, että ei niinku tuule, niin en mä juurikaan pipua edes tarvitse. Mutta siis se ei ole pointti, vaan se, että kun me lähdetään ulkoilemaan, eli tietenkin niinku liikkeelle ja tälläin, niin meikäläisen kädet pysyy yllättävän siis lämpiminä. Siis ne oikeesti niinku hohkaa. Että tyyli mun mies, joka käyttää hanskoja ja sit se ottaa ne hanskat pois, niin ne on ihan kylmä, siis niinku viileet ne kädet. Ja sit kun mä pistän omat kädet sillä niinku, tiettäkö, niinku omien käsien väliin se hänen kylmä käteen tällä ja näin. Niin mä niinku lämmitän omilla lämpöisillä käsillä ja tyyli mulla ei ollut mitään hanskoja. Ja mulla on ollut tää siis aina, ihan muksusta lähtien. Mä en tiedä mikä juttu siinä on. Mut siis toki aina välillä siis tarvitsen niinku hanskoja, et sen takia mä niinku pidänkin niitä aina mukana. Koska ei voi niinku koskaan täysin olla, niinku, ettei niitä tarvitsi.
Mut joo, ei kai tässä tämän ihmeempää tältä erää. Toivottavasti viihdytti tässä minun perunateatterissa ja mitä kaikkia touhuttiin tässä näin. Ja toivottavasti oli mukava katsella ja kuunnella ja älleen. Mut ei mitään, hei! Kiva kun olit katsomassa. Nähdään ensi videon parissa. Moi moi!